vision. Ja idiootti. Ja tänään pelataan Lift 96-mäppiä. Ennen kuin aletaan nopeasti mun omille katsojille, että semmonen hieno 6-mäppi kuin Diversity pitäisi tuoda mun kanavalle, mutta se ei tule, koska tapahtui hashtag Ape Diversity kuvaus. Koska mulla ei ollut mikki päällä sen koko, niinku 85% mäpistä oli joku mikki pois täältä. Niin sen kuvaus näkyy Ankan kanavalla vaan, et se ei tuu mun kanavalla niistä. Mutta sen tilalle tulee nyt tää Lift 96-mäppi. Mun piti vähän niistä, kun joo, se oli surullista. Sä vähän niinku pilasit niinku tän homman nyt koko. Eikö se oli niin surullista? Mut joo, niin tää on Lift 9 nyt tänne. Welcome to the CDF testing facility. I'm the CEO around here, and what do we have here? An escaped player, I see. We can't have you telling the outside world about our experiences now, can we? I'm sending you to Lift 9. I know you like obstacles. You'll love this mind maze. Okay. Joo, havistisin vähän ääniä noin tällä hetkellä 100%, että oikeesti kuullaan noin kaikki äänet. Jäi kuonnen tietenkin. Wow, vähän hieno kutsikene, miten tää on tehty. Ei helveti oikeesti, vau. Nähäks noin fontainit on tehty hienosti. Kivan kuvaan äänet. Teksanko miten noin fontainit on tehty? Oho. Jesus Christ, nää äänet on kuva, voin pakko ottaa hieman. Vähän joo vois. Another one. It's getting late, so let's skip the narrative rhetoric and get straight to the point, shall we? This is Lift 9. At this point, you might as well consider yourself dead, trying to escape, although music for me will just end up being torture for you. But hey, your call. I would tell you my name, but honestly, your sanity won't be intact long enough for you to remember it. If you must refer to me as something, call me the Game Master. Go crazy. No, really. Go crazy. Ha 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 ha. Game Master. The Game Master. Niin, ne on tehty sille, että sinne panaa etsinen blokki, joka ja sitten ne tuhoutuu niin kuin heti. Ai, joo, ne painikkeet jää sen silleen kivasti. Miten sellainen voi olla mahdollista? Open elevator. Ihan... Anka, niinku, ei sun tarvii niinku... Speedyna jotain koko ajan mappiin. Ei kun mä oon niin pro. Mut se oikeesti siis me kuvattiin tehenkään, mut koska katsotaan, you know... Resource packs are useless. Koska tota, you know... Mulla tapahtuu taas hieno asia. Joka tarkoittaa sitä, että mun... mulla on näitä ääniä, niin nyt me koetaan tää homma uudestaan äänillä. RIP. Mappi äänet. Jep. Ja Olli, sun pitää taas korjaa toi elevator. Ai niin joo. No niin. Kummas häis. On sit tää vitun hommaa Infinite. Mitä sastana tää on? Miten tää on tehty näin hienosti? Mitä sä siellä tällä jatkoa? Puhutaan ei kieltä voi. Nää jarnut on hullui. Eikä se saa tällä. Eikä se puhu. You'll die! You'll die! Sama aika, aika hyvin. You'll die! Wow. Mikä tää on? Ei vittu, Ender partikkeleita, wow. Tästä Ender partikkeleita on, wow! Mä menin tutkin, missä oli. Now that is. Now that is. Well, it looks like Big Boy has stopped dealing with the distractions, and it is now coming for us.
Well, what I say we should do is, go with the flow, make it up as you go along, just follow the path and find your way. We'll get you sometime soon. There's nothing we can do for you right now, except for giving you this. Oh, wait, just make sure that you never... No, sinne meni se ääni. Mun pitää varmaan tyyliin laittaa näihin taas, että mun tekstitykset saatana. Eli Big Boy nyt niinku esimerkiksi kommunikaatiot. Ja meidän pitää nyt vaan hoitaa tätä. Ja äänet on niin kuvaa. Jesus Christ. On noin varsinkin noin sellaiset vitun. Jep. Mutta me tiedetään, että alkuosa nyt, kun se päätti tämä appi jo äsken niin silleen tämän alkukohta, niin... Me sanon sitten siinä kohdassa, kun me ei tiedetä tätä. Pääseeks tänne takas? Noniin. Täällä lähetetään kotiin. Do you think you could pick up the clothes in your room? I'll no, lock you back to your bedroom. Love you. Onks mä et sä et voi käyt? Mä oon sarjatus! Mä olen pelas meikkaa! Joo, toi hän tajuu. Ketä nyt sinne sanoo? Sweetie bunches, could you clean the dishes and put them in the dishwasher? Äkkinä sä, kun sä mua sweetie bunchiksi! Mä oon paskaa tyyviä siinä vaan säkönä! Nyt mennään ulos leikkimään! Vittu! Would you do me this tiny favor? Just fill up the sink with water. Siis wait, what the fuck? Mä otan uima-altaasta ämpärillisen vettä. Ja sit mä heitän sen vittu tänne altaaseen. Okei. Okay. Joo. Done with your chores. Take out the trash, please. Bunny butt, dimple brain. Mikä vittu butt pimple? Fuck. Ei sekään tolle saanut, mutta... Se oli joku honey butt dingle brain, kun mä tiedän. Dingle dick. Murtaudutaan näkki talous. Pöllitä tää auto. GTA San Andreas. Hiljaa nyt hankamata kuunnella. Ai kiinnosta. But cleverness only takes you so far. Let's see how much you really know. Nyt mennään game showhun. Ai saatana mun perse. Sitä kukaan se, että mik tätä äänenvoimakkuun, kun tulee niin ei äänenvoimakkuun äänet. Toi tulee vaan kovemmiksi ja kovemmiksi. Ja mä ei muuttu hiljemmiksi. No niin, nyt on game show! Greetings. And welcome back to another episode. Hyvin innostunut. Ei tätä innostunut. No niin sä oot se, mä kuvaan sua täällä kun sä voitat. Ja tämä on Made in German. Niin. Remember, press one of the buttons in front of you to answer. It's multiple choice. So you can't possibly get it wrong, right? First question. Tää on niin innostunut. How do you make a crafting table? Your answers are... A. A wooden bucket. A wooden bucket, se on se on. Four wooden sticks. C. Four wooden planks. Mikä näistä oikeesti? That's not it. Okei. Okay. Mitun paska? Miten sä oot saanut sitä oikein? Eikö sä osaa tehdä Wordin paskaa? Näin. Enää 99 kysymystä. Koeta kestää. Sä saat jo palkintorahat vielä. Second question. Tee se mulle. False.
I do it for you. Blocks can make an infinite lava source. A for false, B for true. Mä sanoin, että tää on tyy. That is correct. No nii! Lava can have infinite source. Hiljan ääneet, onko? This is totally Anka. Utterly correct. Ääne pois! Onko ääne pois? Okei! Okay. Mitä kuunnella? Ensi... Mä oon ensi yskäs. Okei. Okay. Se on tää... Se on toi... keltainen. Okei. Okei. And now... We're back. Ai mentiin maailmastokulle vai? Now time for the third question. How many punches does it take to break down a log? Missä mä tiedän? It looks like we have an obstacle course ahead. Please make your way to the obstacle course. Swim your way across the dangerous waters to reach the hint inside the chest. Congratulations, you have the swimming skill yes. of a jellyfish. No niin, ja pystytä uida. Now time for our speed round. Press the button behind you as many times as you can. Okay. In 5 seconds. And I say go. Did you start yet? Because en. I did already say go. Voi hitto. Se vaan nukkuu. Se vaan nukkuu. Niin ei saisi kiinnostaa. Congratulations. No niin. You've beaten all 100 levels. Maybe it's my fault. I've been giving you too much freedom. It's making it hard to concentrate on your misery. Don't worry. This time there will be no distractions. Ah, kaos nyt. Like-minded. Ah, se on loppu se musiikki. Okei. Welcome everyone to Like-minded. Today we have a special guest coming straight from Lift 9. Welcome guest to the show. I hear you've been getting yourself into some trouble breaking out of some experiences from CDF testing facility, hmm? Ehkä. Do you have anything to say about that? Hey. Hello? I bet Hans and Franz aren't very happy about that. You don't seem very talkative. You know what? Why aren't you talking? You're just standing there running around. What are you doing? What? Hello? Look at me! Do you know how much time went into building this set? It is such a difficult set to build. I mean, look at it. Look at the production value of this place. It is a beautiful set. Niin. I get guests like you. Tää on tosi hieno. Don't even care. That don't even want to talk. Completely silent and just running around. Aikamoinen jansteri kyllä. Who don't know anything about the show. No, miksi tää ääni on yhtäkkiä on hitun paskaksi? Koska Skype. Sä vaan menit niinku lopettaa sen puhelun. Sä oot vaan Andrew Nintendo ääniä siltä. Mä en jaksa kuulla niin. Voidaan kuulla. Mut ei sun nyt tästä, mä oltais voitu tehdä tos monta vitsiä, mut sä vaan menit kylmästi pois. Joo. Siis aikamoinen. Mä en oikeasti kuunnella.
Se niinku pilasit niin monta paskaa. No ei, ei, sä pilasit sen. Ei, sä pilasit. Sä sen aloitit. En aloittanut. Niin. Sä aloitit sen. Tän takia mä en pilas sunkaan. Sä ne pilaat kaiken. Paitsi jokaisessa videossa. Sä ne pilaat kaiken. Me pelaamme mitä hostin kanssa. Hei, turpa kiikku toi puhuu. Eka Billy, nyt pelataan yhdessä. Turpa kiikku toi, älä anna sille bootsopio. Mitä vitsi? Sanoitko se, mitä on 10 sumppajaa vai? Joo. Oho, fucked my patience, hui saatana. Okei. Adventure map, okei. No, se tappoi meidät. No niin, hyvä adventure mappi. Eikö no? Vielä. Jos sä hyppäät, niin sä voisit oikeesti selvitä. Lol. Okei, okay, voitkin. The best adventure map ever. Oliks mulla tää vittu trashin vieläkin? On, ja mulla on avainkin vielä. Wow. Ihan hyvä. Ah! Okei, sinne vaan kuoltiin. Sä mappia painat sinne takaisin, sä kuot. Hyvä. Vai CDF duh. Loppuks tää mappi vai? Hey, you down TV. Mä oikein usko. You stuck now. Vitun idiotti. Valle of Death. Tää mappi taas niinku... Don't jump, joke, you know, have no choice. Mä hyppän. Lol. Oh, mä olisin Stone's Wardin, nyt mennään seikkaille. Miks tää muuttuu koko ajan vaan päiväksi yöksi? Paras Butventure map ever. The best Butventure map. Voisin sanoa, että tää on ihan 5/5. Tää on niinku tää... Me keksittiin uusi genre mapille. Butventure. Kyllä. Se on Adventure, joka on ihan bat. Joo. Eli paras siis. Voiko täällä näitä mob-spawnaleja, mutta ne ei spawnaa mitään. Eikö noin niinku spawnaa mitään? Ah! Tää oli taas tällainen vitun paski, joka vaan tappaa. Tein pieni sun luokse, koska... Koska menit väärään paikkaan. Niin. Ei kun mä olin sun takana päin. Niin niin. Mä pääsin pois sieltä ton hommasta. Mä tapoin itteni jo vaan kaiken kauan sitten. Niin mobs vaan, no, tässä on muuten vähän materiaa. Kai tää pitää vaan sellainen, että on itsetänyt blokkeja. Tai jotain. Varmaan. Piipa. Ah, Stone Sword, no niin mäkin sain. Edäri. Tuolla on vaan joku ihme kivitorni tuolla. Aha, aha, hirveet creeper-räjähdykset. Meskö sinne kiitoinille mennä vai ei? Mikä hitto täällä oikein on? Siis siellä. Tää mappi meni niinku laadussaan nyt niinku superhyväks. Mikä täällä oikein on? Tää näkyy random dirty kivi katto seinä homma vaan täällä taivaalla. Mitä vittua oikeesti? Ja täällä vaan nyt on tämmönen, hyvä. Onks tässä jotain ideaa? Kiin. Ehkä pitää niinkin löytää joku, ehkä pitää mennä sinne. Ootko sä toinen luon? Ehkä. Okei. Okay. Se on seiva, sit näin pitää vaan seivaa näitä hommi. Oh shit bro! TNT silta! So much adventure! Oh. Oh. Yksi sydän meni. Joo. Aivan ei voi rikkoa blokkeja. Mut voi tuhoa näitä hiton lehtiä. Mut mihin sotaan ne nyt oikein menee ne? Ah, no, täällä, lol. Ei ne jatkuu tänne päin vissiin. Vuu, 2 emeraldia. Vai meneekö tää takas sinne alkuun? Siis onks tää vitun mappi nyt tosissaan? Kyllä sä sanoit, että näin kun tehdä pahemman adventure mapin koskaan. Joo, mä
kuulin. Niin. Ja tää on nyt se paras. Tää on nyt se paras. Tuli jotain... Mitä toi oikein on? Tuli jotain outoa. Outoja jäkennelmiä. Mitäs tässä lukee? Omnislab logo. Hyvä homma. Ai tota on kyllä tehty hienosti, ihan oikeesti. Älä nyt niitä on paikkoja, lol. Jaa. Aha, no hitto, mutta onhan tyhjä, toi ei voisi mennä. Väittekaa, et to me travel, okei? Okay? No niin. Hienoa, täällä on mega fit chestiä ja boatteja, nehän toimii hyvin. Ei vittu villake, jonne ei pääse. Ihanaa. No niin. Hei, täällähän nää redstone-plakit taas onkin. Aha, lol, okei, okay, joo, toi on... toi on vaan va taaksepäin, okei, okay, kiva. Hyvä homma, hei. Oh, ton... On... Play Sting here. Okay. Ankka hauksi tulla mun luokse, mä näin sen tienteet. Okei. Okay. Oh, villake, näisin villake. Onks sulla tota Ender-aita? Ei. Näin, mistähän mä sellanen hankin? Stop peitol. Joo, sä olit nyt niinku siellä, missä mä olin. Ah, okei. Okay. Ai niin, mutta okei, okay. Mä oon tehdä suunnimassa, sä oon missä. Joo, mä oon tää kyllä kans. Niin pitääks etsiä... TNT-talo. Pitääks etsiä niinku Ender-aivan? Voi ei... varaa TNT-tää. Chase opin the wooden doe challenge. Mm-hmm. Ei hitto. Miten tää voi olla näin vaikee? Voi saatana make. What is happening, bro? Congratulations, you're one. Okei. Okay. Kiitos. Mä voitin. No niin, hyvä. Sä voitit. Voittaa niinku koko pelin. Sä voit koko peli. Ei mitään muuta olisi sanoa. Hei, onks tää parkouri? Hui saatana. Parkour hardcore, yeah! Oh yeah! Ja jatkuu vissiin tänne, tuota tultiin, okei. Okay. You are clever, now back to story. Wow. Mä parkourasin yhteen taloja ja kaikki mitä mä sain oli Signi, missä sanottiin, että hyvää vitun työtä. Sä muuten suivaa mones jotenkin tässä näin, et huomasin. Ehkä... Mä vittu vihaan itteen, jos mä en edes pidä hankkii sitä satana Enderaita. Kyllä se vaan pitää, koska... Boot on to press when dingy don't work. Kylkeä vaan. Mä en kestänyt enää. Noob. Okei. Ui hitto. Oh god, tässä tuli dropper mappi. Ei oikeesti. En onks tää joku loputon droppi? Wow. Taitaa olla. Lol. No, tota hei. Sain kirja. Help. Click for help. Okei. Okay. Set square for plot player. Yeah. Kymmenen. Come on player. We're gonna get you out of here. My name is CDF Demand. The CEO. Tää liikkuu. Ankka, tää liikkuu. Also known as the Unknown Order. Eihän liikkuu. Eihän liikkuu. Okei. Okei. Aika hienosti kyllä tätä. Noin, tässä on yksi nyt siinä. Joo, eli me pääsettiin. Eikö oikeesti? Wow.
Eli, koska me en tipeutu tätä eka mappia, niin mä ymmärsin tästä nyt sitten, että joku liikkii tällä mappia sen virtuaalirealisuuteen. Ja sitten, no tyypit sitten pelastaa meitä joka ajan. Ja sitten ne, se tyyppi on kidnappas meidät joku Big Boy, niin se niinku hausukaan, niin, että me ei päästä minnekään. Sen takia saattoi meidät sinne. Mutta loppujen lopuksi se tyyppi pelasti meidät. Hyvä. Sama pelasi se eka mappi, niin onko se tajuisikin jo tästä juonesta. No tää vaan pimeinen yhteen video. Jep. No mut ei siinä mitään haittaa. And we have to need the future. Okay. Watcher. You disappointed me, Lucy. You let the player escape. I'm sorry, Father. I've done all that I could, but the player was too... I don't want to hear it. I don't want the excuses. You know how they give me migraines. Father, I was thinking, maybe we don't have to do it this way. Maybe we don't have to. Oh, I see. So first you are a failure, and then you betray me? Normally, I would be supportive of this behavior, but not at me. Wait, what are you doing? Obviously, you are a danger to the whole operation. I heard you liked the infinite gravity repulsion chamber. No, I didn't mean to undermine your work. I just thought that we could... just like your mother. It always disgusted me. Goodbye, Lucy. Or should I say, enjoy your fall, noob. Oh, that is too good. I'll remember that. No! Wow. Okay. Super cool. Lol. No, mä hitsi, täällä on ihan vitosti command blockia. Mitä vittua? Näköjään joo. Wow. Ei oo niinku yhtään vähän command blockia tai mitä. Mut vähän meni työtä kyllä tähän mappiin voi sanoa. Ihan varmasti. Mut tota, joo. No mut se oli mappi tässä, ja se Big Boy tyyppi tappoi sen, tota, sen lapsen. Että joo, kun se päästi meidät pakoon. Joo. Tää oli niin. Tää oli kyllähän kiva mappi, kyllä voitais ehkä pelaa se eka mappikin, kun se on kumminkin tyyliselyt kuin tääkin. Niin. Että oliko tässä vähän se mietitty huonesta, mutta mitä mä nyt ymmärsin oli kumminkin just se, että meidät oli napattu niin sen vitoriallisuuteen ja sitten tyypit pelasti meidät siinä lopussa. Tai ainakin yritti pelastaa meidät siinä lopussa. Mutta joka tapauksessa niin... Joo. Tää oli ihan okka läppi kyllä, että yksi osa tästä tulee silleen kivasti. Ihan läpä. Joissain kuvassa mä kyllä varmaan yhäkin otan sieltä esimerkiksi sen äänen, koska se oli vähän hiljaa, niin mä huomasin, että ihminen katsotaan, että kuulee sen äänen, eikö no. Mut joo, no mun keskeltä vielä on... Hei, täällä on jotain salasta kohdalla. Muistakaa... Magnetic Lab. Aivan jotain vaan tämmöinen. Aijaa. Okay. No, tässä oli vaan Signet Magnetic Lab. Okei. Okay. Tätä tapauksessa niin, kiskeltä vielä. Totesi sitten, muistakaa työtä kommentissa supata. Ja muistakaa antaa meille uusia kustimap-vinkkejä, että miten meidän pitäisi pelaa. Ja tota, joo, et se vissi mitään muuta meidän osti, että... Et mä oon Tapol. Ja mä oon... Moro, poja Ankka täällä. Ja mä petan nyt. Moro. Moi moi.